Viime lauantaina Helsingin Olympiastadionilla vieraili siis U2 massiivisella kiertueellaan. Ja nyt mä aion vähän haastatella Kati Mäkipäätä, joka voitti tämän U2-roudarikilpailun. Että mitä siellä keikalla oikein tapahtuu, kun mä itse makasin jalkapaketissa sängyssä ja valutin kyyneleitä, kun en päässyt sinne. Ja soitetaanpa nyt Katille. Katista nähdään myöhemmin myös matskua. Hän nimittäin tosiaan oli siellä roudareiden kanssa katsomassa, että miten tällaista juttua oikein rakennetaan. Ja siitäkin Katja saa sitten meille vähän kertoa. No, tässä soittelee Veera Jyrkistä, moi. No moi. Mitä kuuluu Kati Mäkipäälle näin hurjan viikonlopun jälkeen? Kiitos, oikein hyvää kuuluu. Kerro vähän sitä keikasta, millainen se nyt sitten oli? Se oli upea, ettei siinä sanat riitä oikein kertomaan, tai siis kuvaamaan. Et kyllä se oli niin hieno. Sä oot aikaisemminkin nähnyt jonkun U2-keikan, oliko se Tukholmassa? Mä oon nähnyt 2 kertaa Tukholmassa, joo. Oliko tää parempi kuin ne Tukholman keikat sitten? Olihan tää paljon upeampi. Millä lailla tää oli sitten niitä parempi? No ehkä se tunnelmakin teki hirveästi, koska tuolla oli jengi niin upeasti mukana. Että ei mun mielestä Tukholmassa ollut kummallakaan kerralla tuommoista. Ja tietysti se, että ne oli Suomessa nyt pitkästä aikaa, niin... Miten nämä biisit sitten, oliko ne sun mielestä hyvä valinta, että siellä tuli kaikki kunnon hitit ja... Mitä nyt toivoitkin? Kyllä mä oon täysin tyytyväinen. En mä lähtis muuttaa sitä. Kyllä mä kuulin ainakin sekä niitä vanhoja, että tosiaan mulla on toi uusi levy ja sekin on niin puhkisoitettu, että kaikki oli tuttua, niin osasi tosiaan nauttia kaikista. Hieno homma, eli olit ihan täysin rinnoin mukana ja täysin tyytyväinen. Ilman muuta. Okei, sä voitit myös tällaisen U2-skaban, missä sä pääsit roudareitten kanssa koko päiväksi rakentamaan tätä U2-settiä. Tai sitä lavastetta joo, siellä. Joo. Katsotaan nyt seuraavaksi sitten videopätkää vähän siitä. Oliko se sulle hieno kokemus? Oli se upea nähdä mitä kaikkea siellä on. Mitä ei tuu ajatelleeksi näin normaalisti ollenkaan, mitä kaikkea siellä täytyy tehdä. Okei, mutta nyt nähdään siitä sitten video. Kiva. Moi. Moi. 9.8. ja kauan odotettu U2-sirkus on saapunut Helsinkiin. Bändi aloittaa noin kello 9:30, mutta ennen sitä käydään katsomassa, että mitä kaikkea tarvitaan tuollaisen massiivisen lavan rakenteluun. Do you really think that a set this big is necessary for a concert? Well, I don't know if it's necessary, but with the size screen that we have, brings an intimacy into the show. Brings for even the people in the very last seats have a good view of the show. Whether you're the first person up to the stage or you're at the very end, you're going to see the show just as well. So it really doesn't matter where you sit. So when you have this size of show, you have to accommodate everybody that's in the audience. Onko tuommoinen palkinto päivä roudarina, onko se palkinto vai rangaistus ennemminkin? Että joutuuko sitä roudariksi? No ihan hauskaa tää on ollut. Tietysti välillä tuntuu, että ollaan vähän tielläkin, mutta ihmetelty siinä. Niin justiin, mutta ihan hauskaa ollut. Mukava nähdä niin kuin mitä backstagea sit tapahtuu. Oletteko te nähnyt vielä bändin jäseniä? Ei, eikä ehkä nähdäkään. Ei tiedä, nähdäänkö. Ollaan vähän surullisia siitä. Jos ette näe, niin meinaatteko hiipiä salaa jostain raosta jonnekin pukuhuoneessa? No viimeistä konserttin jälkeen yritetään jostain.